Very good evening, dearest friends from Finland. Oikein hyvää iltaa kaikille täältä Etelä-Suomesta. I am Tuija Robbins, minä olen Tuija Robbins, and we warmly welcome you all into our Ask Project. Ja toivotamme teidät kaikki sydämellisesti tervetulleeksi tähän Ask-projektiimme. Today we are going to have the meditation in which we are helping in preparation for the reappearance of the Christ. Tänä iltana meillä on mietiskely, jossa keskittäydymme Kristuksen jälleen tulemisen valmistamiseksi. Also we would like to note you that this meditation needs paper and pen. Ja myöskin huomautamme, että tämä mietiskely tarvitsee paperia ja kynää. And if you have that notebook that we have been recommending, because we have this weekly meditations, and if you want to study your insights, it would be good to have a notebook. Ja suosittelemme, jos seuraatte näitä viikoittaisia mietiskelyjä, että teillä olisi vaikka muistikirja, josta sitten voisitte seurata, minkä näköisiä sisäisiä näkemyksiä on sitten näiden mietiskelyjen aikana tullut. Also, when we think about this whole issue about the reappearance, I have heard many people who have been confused because some sources are saying all kinds of things. Some have said that Christ has already appeared. Some will say it is not going to happen at all. Some say that it's going to happen on etheric plane and so forth. On hyvin hämmentävää, jos ajattelee erilaisia lähteitä, mitä sanotaan Kristuksen jälleen tulemisesta. Ne vaihtelevat hyvinkin paljon. Toiset sanovat, että Kristus on tullut jo, toiset sanovat, että hän tulee eteeriselle tasolle, taikka sitten toiset, että tätä ei tapahdu ollenkaan. Well, Master Decay is emphasizing that a lot that this decision has been made that Christ will return on physical plane. Mutta mestari DK:n mukaan sanotaan, että Kristus tulee tulemaan fyysiselle tasolle. That event is so huge that it really demands preparation. Tämä tapahtuma on niin suuri, että se vaatii todellakin valmistumista ja valmistautumista. When you think about last time, 2000 years ago, when Jesus was amanuensis for Christ, it meant that there was before Jesus a person who was called John the Baptist and who was preparing the way for him. Kun ajattelemme 2000 vuotta sitten, että Jeesus oli Kristuksen emanuenssi ja hänen edellään kulki Johannes Kastaja, joka valmisteli tietä. This time John the Baptist is a group. Tässä ajassa Johannes Kastaja on ryhmä. All of us who are now working for that great event, we are called John the Baptist, and we have still time until 2025 when there is going to be the big conclave that this time is going to end, or particularly 24. Mutta tuo Johannes Kastajan aikakausi, sanotaan, että se kestää vuoteen 2024 tai tuohon suuren tapahtumaan vuonna 2025 on sitten tuo hierarkian suuri tapaaminen, vuosituhansittainen tapaaminen, jossa tehdään sitten suuria päätöksiä. And all of our experiences are going to be collected. Kaikki meidän kokemuksemme tullaan keräämään. Hierarchy will be very interested about how the groups are able to have been able to respond to the vibrations of the Christ. Hierarkia on todella kiinnostunut siitä, millä lailla ryhmät ovat voineet vastata Kristuksen värähtelyihin. Also this time when the
shambolic impact has been descending on the physical plane, really hitting it. It is affecting the groups in various ways, and if you think about your life, the people around you, try to think, do you know anybody who has easy time, at this moment? Kun ajattelemme tuota Shambhalan vuodatusta, joka on tavallaan iskeytynyt fyysiselle tasolle ja kaikkia näitä haasteita tällä hetkellä, onko teillä, jos ajattelette elämänne ja ystävienne ja ystäväpiiriänne, tiedättekö ketään, kellä olisi helppoa tässä hetkessä? I think that if there are anybody whom seem to be really okay, they are very rare. Jos ajattelemme ihmisiä, joilla olisi helppoa, tai jotka ainakin sanovat, että heillä on helppoa, niitä on todella vähän. These times are really challenging, and they are asking all our wisdom and strength to go through. Tämä aika on todella haastavaa, ja se kutsuu meiltä jokaiselta vahvuutta ja tahtoa mennä eteenpäin ja viisautta mennä eteenpäin. And it looks like that these times are just even coming more and more intense, so there is not going to be any easy time for us. Kun katsomme eteenpäin, näemme, että nuo ajat vain sen kun muuttuvat yhä tiukemmiksi, ja meillä kenelläkään ei ole yhtään sen helpompaa tulevaisuudessakaan. But let us now have our pens and paper. Ja nyt ottakaamme kynät ja paperia ja lähdetään eteenpäin mietiskelyssään. Now we will move further in our meditation. Visualize now the network of golden triangles covering the entire planet. Visualisoi nyt kultaisten kolmioiden verkosto, joka kattaa koko planeetan. Focus on your own triangle or triangles. Keskittäydy omaan tai omiin kolmioihisi. Visualize the flow of love and goodwill passing between the members of your triangle or triangles. Visualisoi rakkauden ja hyvän tahdon virta kolmion tai kolmioittesi jäsenten välillä. And the same way we see that flow of love and goodwill passing between the group who is now present. Samalla tavalla näkäämme rakkauden ja hyvän tahdon virta kaikkien kokoontuneiden, jotka ovat kokoontuneet tähän mietiskelyyn, heidän välillään. And now we have achieved a positive and intended personality quietness. Olemme saavuttaneet nyt positiivisen ja tarkoituksellisen persoonallisen hiljaisuuden. Let us formulate clearly to ourselves, in our own words, the answers to the following questions.
Muodostakaamme nyt selkeästi omin sanoin itsellemme vastaus seuraaviin kysymyksiin. Number 1. As a member of the new group of world servers, what is my specific fixed intention at this moment of dedicated contact with my soul? Maailman palvelijoiden ryhmän jäsenenä, mikä on minun erityinen pysyvä aikomukseni tämän hetken sieluuni olevassa omistautuneessa yhteydessä? What is my specific fixed intention? Mikä on minun erityinen pysyvä aikomukseni? Is my concentrated and expressed personality purpose in line with hierarchical intention, as far as I am permitted to know it? Onko minun keskittäytynyt ja ilmaistu persoonallinen päämääräni linjassa hierarkkisen pyrkimyksen kanssa, siinä määrin kuin minun on se sallittu tietää? Is my personality purpose in line with hierarchical intention? Onko minun persoonallinen päämääräni linjassa hierarkkisen pyrkimyksen kanssa? Number 3. Have I, in my own personal daily life, earned the right, because of definite effort and not so much because of success, to stand with those servers who are now undertaking the work of preparation? Olenko minä omassa persoonallisessa elämässäni ansainnut oikeuden johtuen tietoisesta ponnistuksesta eikä niinkään menestymisestä, seistä niiden palvelijoiden rinnalla, jotka ovat nyt ottaneet tehtäväkseen valmistelutyön? Have I earned the right to stand with those servers who are now undertaking the work of preparation? Olenko minä ansainnut oikeuden seistä niiden palvelijoiden rinnalla, jotka ovat nyt ottaneet tehtäväkseen valmistelutyön?
Stage 2, vaihe 2. Having answered these 3 questions in the light of the soul, then say with emphasis, vastattuasi näihin 3 kysymykseen sielusi valossa, lausun nyt painokkaasti. Forgetting the things which lie behind, I will strive towards my higher spiritual possibilities. I dedicate myself anew to the service of the coming one, and will do all I can to prepare men's minds and hearts for that event. I have no other life intention. Unohtaen asiat, jotka takanani lepäävät, tavoittelen kohti korkeampia henkisiä mahdollisuuksiani. Minä omistaudun uudelleen jälleen tulevan palvelemiseen ja tulen tekemään kaiken voitavani valmistaakseni ihmisten mieliä ja sydämiä tuota merkkitapahtumaa varten. Minulla ei ole muuta elämän tarkoitusta. Stage 3, vaihe 3. One, visualize the world situation as best you can and in terms of your major world interest and with what knowledge of world affairs you may possess. Visualisoi nyt maailman tilanne niin hyvin kuin kykenet, sen mukaisesti mikä on pääasiallisen kiinnostuksesi ja mitä tietoa sinulla maailman asioista on. See now the mass of men everywhere, glowing with a dim light. Näe kaikkialla ihmismassojen hehkuvan himmeää valoa. And here and there points of bright light, where members of the new group of world servers and men of spiritual intention and of loving hearts are working for their fellow men. Ja siellä tällä kirkkaamman valon pisteitä, missä uuden maailman palveluiden ryhmän jäsenet ja ihmiset, jotka ovat henkisesti suuntautuneita ja joilla on rakastava sydän, työskentelevät kanssaihmistensä hyväksi.
Number 2, then visualize through the creative imagination the vivid light of the hierarchy. Visualisoi nyt luovaa mielikuvitustasi käyttäen hierarkian elävä valo. See the vivid light of the hierarchy streaming towards humanity and slowly merging with the light which is already in men. Näe nyt hierarkian elävän valon virtaamassa kohti ihmiskuntaa ja hitaasti sulautuen valoon, joka jo on ihmiskunnassa. And now say the first stanza of the great invocation. Lausu nyt suuren invokaation ensimmäinen stanza. From the point of light within the mind of God, let light stream forth into the minds of men. Let light descend on earth. Valon pisteestä Jumalan mielessä. Virratkoon valo ihmisten mieliin. Laskeutukoon valo päälle maan. Now ponder upon the reappearance of the Christ. Mietiskele nyt Kristuksen jälleen tulemista. Realize that no matter by what name he may be called in the many world religions, he is still the same great entity, identity. Ymmärrä, että riippumatta millä nimellä tahansa häntä kutsutaankaan maailman eri uskonnoissa, hän on silti se sama suuri identiteetti. Reflect and speculate upon the possible results of his appearance. Mieti ja kuvittele hänen ilmestymisensä mahdollisia seuraamuksia.
Then let us say the second stanza of the Great Invocation. Lausukaamme nyt suuresta invokaatiosta seuraava stanza. From the point of love within the heart of God, let love stream forth into the hearts of men. May Christ return to earth. Rakkauden lähteestä Jumalan sydämessä virratkoon rakkaus ihmisten sydämiin. Palatkoon Kristus päälle maan. Endeavor to concentrate your fixed intention to serve and to spread love in your surroundings. Pyri keskittymään lujaan päätökseesi palvella ja levittää rakkautta ympärillesi. Realize that in so far as you can do these things, you are attempting to blend your personal will with the divine will. Oivalla, että siinä määrin kuin kykenet tekemään näitä asioita, pyrit yhdistämään persoonallisen tahtosi jumalalliseen tahtoon. Then say stanza 3 of the invocation. Lausun nyt suuren invokaation kolmas stanza. From the center where the will of God is known, let purpose guide the little wills of men, the purpose which the masters know and serve. Keskuksesta, jossa Jumalan tahto tunnetaan. Ohjatkoon tarkoitus ihmisten pieniä tahtoja. Se tarkoitus, jonka mestarit tuntevat ja jota he palvelevat. Consider now practically what you could do in the coming week to further the preparations for the coming of the Christ. Pohdiskele nyt, mitä käytännössä voisit tehdä tulevalla viikolla edistääksesi Kristuksen tulon valmistamista.
Let us be also aware of this common collective intention to prepare for the coming of the Christ. Olkaamme tietoisia yhteisestä kollektiivisesta aikomuksestamme valmistaa Kristukselle tietä. In that intention we have gathered together. Tuon pyrkimyksen alle me olemme kaikki kokoontuneet yhteen. In that let us remember His promise to be present wherever two or more would gather in His name. Tässä aikomuksessamme muistakaamme hänen lupauksensa, kuinka hän lupaa olla läsnä, jos kaksi tai useampi kokoontuisivat hänen nimensä. Let us say together ja sanokaamme yhdessä. We have gathered in your name, Lord Maitreya, be with us. Me olemme kokoontuneet sinun nimesi, Herra Maitreya. Ole läsnä meissä. In our consciousness, during the coming week, let us always remind ourselves that we are gathered together and walk in His presence. Tulevan viikon aikana muistakaamme, että olemme kokoontuneet yhteen, joten kävelkäämme hänen läsnäolossaan. Let us now sound 3 times, dedicating the threefold personality to the work of preparation. Lausukaamme nyt Om 3, omistaen kolminaisen persoonallisuutemme valmistelutyöhön. Dearest friends, thank you for your participation and your presence. Rakkaat ystävät, kiitos teidän läsnäolostanne ja osallistumisestanne. So tomorrow we are going to have again the meditation at the same time, which is going to be working upon dissipation of the clamor, individual clamor. Huomenna sitten taas meillä on mietiskely, joka koskettelee henkilökohtaisien harhojen hälventämistä. That is going to be in English, ja se tulee olemaan sitten englanniksi. Ja jos siellä näyttää olevan enemmän suomalaisia, niin sitten tuo mietiskely käännetään. If we have more Finnish people, then we are going to translate the meditation. So, but now we are wishing you a wonderful day or night
from Finland. Namaste from here. Ja nyt toivotamme teille kaikille oikein hyvää iltaa ja hyvää yötä. Namaste täältä etelästä. To